Hyvää päivää kaikille te torilaisille, minun nimeni on PvP Parallel ja tervetuloa seuraamaan minun läpipelutani tällaisesta peistä kuin The Wolf Among Us. Tämän pelin on tehnyt sellainen pelifirma kuin Telltale Games, joka on hyvin tunnettu heidän The Walking Dead pelisarjastaan, ja se on sellainen peli, että siinä voidaan tehdä valintoja dialogien kautta. Sä voit päättää itse, että tietyistä vaihtoehdosta, että mitä sä voit sanoa, ja sä voit tehdä erilaisia päätöksiä, ketä pelastaa, kuka kuolee, kuka jää eloon ja kaikkea sellaista. Se peli, kuten tämäkin, on myös jaettu tällaisiin episodeihin. Näitä on tässä yhteensä 5 ja niistä on nyt 3 tullut ulos, eli mä voin pelata ainakin peräkkäin, mutta sitten jos mä ehdin pelata ne kaikki 3 ennen kuin se seuraava tulee ulos, niin te joudutte vaan odottamaan siihen asti, kunnes se seuraava tulee ulos. Minä en hallitse sitä, että milloin pelit tulevat ulos, minä en voi silleen mitään, olen pahoillani, mutta joo, eipä tässä ole paljon mitään enää alkuun tarvitse sanoa, kuin vaan se, että tämä on tällainen aika tarinapainotteinen peli. Mä haluaisin kokeilla vähän jotainlaista muuta peliä kuin tällaista Crash Bandicootin tyyppistä niin kuin pelaamispeliä, että pelaaminen ei ole tärkeintä siinä, vaan se tarina. Niin mä haluan kokeilla, että miten tämä nyt sitten minulta luonnistuu, niin sehän selviää vaan kokeilemalla, eli eipä siinä muuta kuin, että aloitetaan episode 1, jonka nimi on Faith. Let's do this. Tästä tulee toivottavasti eppistä. This game series adapts to the choices you make. The story is tailored by how you play. In a world. Ja niin edespäin. Joo, ja mä en ala lukemaan näitä teille. Siinä vaan periaatteessa kerrotaan, että on tällaisia ihmisiä satuhahmoja, jotka elää täällä New Yorkissa, ja sitten ne pitää hommata sellainen loitsu, että ne näyttää ihmisiltä, tai ainakin osa niistä, jotka ei näytä normaalisti ihmisiltä. Ja sitten me ollaan sheriffi Bigby Wolf, ja me suojellaan Fableja toiselta Fableiltä, ja ne ihme satuhahmot, niitä kutsutaan Fableiksi. Ja siinä se periaatteessa onkin. Mun mielestä se on aika siisti tarina. Ja tämähän siis perustuu sarjakuvaan. Sen nimi on kai joku Fables. En ole ikinä lukenut, mutta en tiedä, on kuulemma hyvä. Ja niin joo, tässä peli näyttää hyvin paljon myös tällaiselta sarjakuvamaiselta, kun se käyttää sellaista temppua kuin cel shadingia, eli tuo varjostus saa sen näyttämään siltä, että tämä olisi vähän niin kuin jossain sarjakuvassa, se on tosi siistiä. Myös Sly-pelit käyttää sitä, joten se on vaan plussaa. Ja siinä on tämä The Wolf Among Us-logo. Tuo on tosi siisti logo mun mielestä, se on supermakee. Ihku! Ja se on hyvin myöskin liila. Liila on hyvä väri. Hyvin sellainen neoni ja tällainen futuristinen, mä tykkään. Ja siinä me ollaan Sheriffi Bigby Wolf, elikkä iso paha susi, Big Bad Wolf. Ja siitä vaan röökiä heti. Älkää tupakoiko lapset, se on pahasta. Paha tapa. Tulee keuhkosyöpä ja sen sellaista. Ja nyt me ollaan menossa johonkin taloon varmaan tekemään töitä, eli olemaan sheriffinä. Tai poliisina, tai mikä me ollaankaan. Ja siinä on sammakko, jolla on vaatteet päällä ja se puhuu. Peruskamaa. Listen mate, I know I don't look human. It's a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing. Elikkä siellä on joku juoppo. Just cut me a break, yeah? I'll get me glamour first thing in the morning. Joo, elikkä glamourithan on niitä, mitä niiden pitää pitää tai muuten ne joutuu farmille, mutta I need to kick up a fuss. Eipä se meitä haittaa, ollaan good cop ja sanotaan, että no harm done. Look, no harm done. I'll give you a pass, but listen. If you can't afford to look human, you're going to the farm. It's as simple as that. Niinpä. You can't send me up to live with those animals. Herra sammakko. You know what I mean. Go see a witch. Get a glamour. Niinpä. Bigby, they're bleeding me dry, mate. The quality of the spell goes down, but the rates keep climbing. Sorry, meikä ei tee sääntöjä. Mä vaan valvon sitä, että niitä pidetään yllä. Se on sheriffin tehtävä. Mä en tee sääntöjä. Tää peli tietää, mitä mä haluan. I can't give you a free pass on this, Toad. My hands are tied. Ei kirjaimellisesti. There's too much at stake. Niinpä. Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour again. Kohta, ja mä päätyn farmille. Oho, siellä tippuu telkkareita.
Pitäis varmaan hoitaa tää homma jo kohta, eikä vaan jutella tässä tälle sammakkomiehelle. Jep, elikä mitäs täällä on tapahtunut? So, what am I walking into exactly? Woodsman's on another bender. He's been going on for hours. Turn this place to dust if you let him. He's in a fucking rage. No, jotkut ihmiset on sellaisia. This is the last straw, Big B. He has to go. No meikä hoitaa. I'm heading up. Fine. Badass Big B lähtee. Heittää tupakan sinne lattialle. Ei oo kiva. Ja siitä se vilkuttaa meille oikein tolleen iloisesti. Hei, älä sylje lattialle. Hyvin paha tapa. Ja ällöä. You want a big bad wolf to take you away? No. Then get the fuck back inside. Hei, älä kiroile sun lapsille. Hei, tollanen on kivaa. Varsinkin noin jostain noin pienestä. Okei, tää musiikki on aika kiva. Tällainen country-jumputus ja siellä on jotain ihme ryminää, mutta joo, nyt ollaan tässä tämän pelin toisenlaisessa gameplay-tavassa, eli tässä voidaan kävellä tällä tavalla ympäriinsä ja täällä on tällaisia hotspotteja, eli jotain things of interest, joita me voidaan katsella ja interaktivoida niiden kanssa, eli vaikka esimerkiksi laittaa tämä puhelin tähän näin, eli tämä peli siis koostuu tällaisista kohdista, sitten tuollaisista ihme puhumiskohdissa, missä sä voit vähän päättää, että mitä sä haluat sanoa, mitä me äsken tehtiin, ja sitten tietysti sellaisista quick time -eventeistä, mikä me tullaan kokemaan kohta, eli nyt mennään paiskaamaan ovi auki ja kokeillaan, mennään katsomaan, että mitä siellä on meneillään. Noni, ovi auki! Täällä on iso paha susi. Lyö naista, jumalauta! Nyt on tosi kyseessä. Naisia ei lyödä minun vahtivuorolla. Varsinkaan noin hyvän näköisiä. Rauhoittukaa ihmiset! Oho! Se ei halua selvästikään rauhoittua. Nyt meidän pitää rauhoittaa se meidän nyrkkeillä. Yeah! Viimeinen varoitus. En mä nyt mitään aksea halua, mä olen Old Spice -miehiä. If you keep on like this, I won't have any choice but to put you down. Put me down? You got a shit fucking memory, Wolf. That's not how it went last. Mikä last time? This isn't last time. Hei! Tunnetaanko me tää? Kai me sitten tunnetaan. No, iso paha susi varmaan tuntee aika paljon tyyppejä. Se on kyllä siistiä, kun me ollaan iso paha susi tässä näin pelaamassa. Että niinku tällaisena niin tunnettuna hahmona. Okei, ja nyt on sitten tästä quick time -eventtiä ja onhan se aika kivaa ja toi jätkä toi Moran fistfight ei oo kovin reilua. Oho, ja me paskottiin se sinkki ihan täysin. Noniin, minne me heitetään? Sängylle. Vähän petipuuhia. Noniin, käsi vaan jalka vaan siitä nivusille. Tekee vielä enemmän kipeetä. Ja sitten vielä lyödään naamaa tuolla tavalla. Mihin heitetään seuraavaksi? Heitetäänpä tuonne tiskipöydälle. Oh, siinä oikein pullo. Voidaan me jättää oikein kunnolla naamaa. Niin, siitä. Takaraivoa. Oho, leivänpahdin. Lol. Leivänpahdin paras ase ikinä. Noni. Siitä heitetään hyllyä päin. Lomakuvat menee paskaksi. Sen siitä saa, kun on ilkeä. Oho, ja nyt sotti lampunjalan. Aika hullua. No, klikkaa sitä. Mä klikkasin sitä ja sit se ei ottanut. Se on ärsyttävä, kun pelit tekee tollasta. Oho, nyt on vaarallisen lähellä kirvestä kyllä. Voi itse se huomas sen. Nyt on aika hyvä väistää, voi vähän sattua, jos ei onnistu. Okei, ja nyt pitää rämpyttää kuuta. Se hoituu aika helposti ja sitten vielä aata siitä. Ja viimeinen mäjäytys taitaa olla ja niin. Rauhoittupa viimeinkin. Ei vienykään kuin tollaset kirveelämäjätykset poskelle. You should probably get out of here. Look, I'm not leaving until I get what's mine. Mikä sulla on? Voi vitsi ton ääni. Me paskottiin sehän kunnolla. Ole kiltisti. Lapset leikkikään kiltisti. Niin minun ukkini aina sanoo. You broke my jaw. You bad turd. Still you talk. Fuck you. Fuck you. Noi sanat on niin kivoja. Mitäs täällä tapahtuu? What the hell is going on? What happened? A little misunderstanding that turned into a real shit show. Don't worry.
You saw the best bits. There's more where that came from, girl. Oi vitsi, toi on ai jestas, tota on kiva look, kuunnella. This is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go. Ootsä kunnossa? Are you all right? I'm hunky-dory. Thanks mitä for tarkoittaa asking. Hunky-dory? Mä en tiedä. Miksi se löi sua? Sen mä haluan why tietää. Why was he hitting you? Maybe you should ask him that. I will, but I asked you first. Tuo rannekoro menee ton tissin läpi, se on aika tyhmän näköistä. He asked me if I knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hon? I'm the Woodsman. Joo, hor. Vitsi ton. Toi kuulostaa niin tyhmältä. Ai joo. Totta, toihan oli punahilkassa. Elikkä se on niinku sankari ja me ollaan pahis, mutta nyt me ollaan seriffi ja se hakkaa naisia. Näin ne roolit vaihtuu. Nyt pitää taas vähän tapella. Voi jumala on! Lennettiin sitten ulos talosta. Seinän kautta vielä. Oikein tyylikkäästi. Ja siinä meni jonkun Toyota Corolla paskaksi. Olen pahoillani. Toivottavasti vakuutus kattaa. Missä se metsämies on? Siellä se makaa. Taintuneena onneksi. Ei kai tää ollut sun, hei. Moikka. Ja oli se sun. Give me a second. Oh, no, by all means. Take your time. Sanotaan vaan anteeksi. Ei pitää olla, ei olla mitään dikkejä. Pillow, perhaps? Sorry about the car. We ended up going out the window. Couldn't be a... Aika varma, että kyllä se olisi voinut välttää. I called you, and you come to help. I can't be made. But even when you help, things end up more fucked than they start. No hei, mä yritän. Well, hei, ei, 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 huono, huono. Äläpä nyt vedä siitä. Hei, rauhassa. Hei Toad, tee jotain. Toad vaan jää sinne niinku kattelemaan, kun mua hakataan kuoliaaksi. Ei oo kovin hyvä ystävä. Oho, mehän tungetaan oikein kunnolla sen. Yritetään puhkaista silmät tai jotain. Vitsi, me joudutaan rämpyttää kovaa. Tää on aika rankkaa. Apua. Nyt kyllä tarvii oikeeta kättä. Vasurilla on tosi vaikeaa tehdä tota. Noni, nopee. Oho, nyt. Oho! Meidän silmäthän muuttuu joksi keltaisen paskaksi. Ja oho! Kirveellä takaraivoa. Tekee varmaan kipeetä. Mitä meille tapahtuu? Ollaanko me niinku sellainen ihmissusi, että me voidaan vaan muuttua sudeksi aina kun me halutaan? Ja vielä ihmismäiseksi, aika siistii. Siellä se konttailee kirves takaraivos ja siihen rojahti. Kuollu jävä. Kiitos. Thanks. Don't mention it. I'm just getting what he owes me. No, hyvä homma. You all right back there? I mean, your eyes and the teeth. You're not really supposed to do. No, kuule, mä oon reptiliaani, niin mä teen mitä mä haluan. No ei, mä ollaan susi. Ei mikään vitu lisko. No hei, pidä nyt edes ne! Onks tää siis joku huora? He's not feeling that. It's more from me. He'll be fine. Mitä? Siis... Miten se puhuu vielä? Niinku, se on elossa silloin kirves takaraivos. Aika hullua. Annetaan sen nyt sitten. Työntää sitä. I guess it's a good thing fables are hard to kill. Aa, koska se on satuhahmo, niin sitä on vaikea tappaa. Hyvä tuuri sitten. Vähän niinku supersankareilla. Mutta vaan satumies. Nyt me kiskutaan sitä pois sen päästä. Toi varmaan sattuu aika paljon. Ei oo kiva. Mitäs Bigbillä nyt sille vielä asiaa? No, Bigbyhän on herrasmies, tarjoaa hänelle tunta, eikö vain? Ja onkohan tää oikeesti joku huora? Mä en oikein tiedä. Silti se ainakin vaikuttaa, koska se oli velkaa sille rahaa ja... No, kattokaa nyt miltä se näyttää. Eipä mitään. Who do you work for, really? These lips are sealed. Sorry. He, miksi?
Come on. No, sillä on omat päätökset. Hey, you like my ribbon? Mitä? Most random kysymys. It's beautiful. I love it. Beautiful. No hei. Most awkward conversation. Thank you. Eipä mitään. Tuo oli kyllä todella awkwardia, erittäin. Feel like we've met before. Ja awkwardius vaan jatkuu. We probably have. We all sort of knew each other at one point or another. But things change, I guess. Niinhän ne tekee. I guess. Ja se on lähtenyt sitten paikalta. Iso reikä takaraivossa vaan, mutta silti pärjäillään. Ei varmaan aivo mennyt tai mitään. We don't have to make any more of a thing out of it than it already is. No sehän löi sua. He hit you. He needs to pay for that. Siellä missä naisia lyödään, Bigby on pysäyttämässä niitä lyöjiä. Koska naiset ei itse pysty, koska ne ei kykene mihinkään muuhun kuin ruoan tekemiseen. Maybe I should be arresting you. Miksi? Ai koska se on huora. So, now's your chance. Tuolla on kiva hymy, mä tykkään. Se näyttää kivalle. Tämä on niin kivalla, kun tuolla on ihme piirretyltä näyttävä nainen voi näyttää. How much was the OJ? 100. Mut teillä oli vaatteet päällä. Niinku ehtiks se edes panna sua? Niinku... Eihän se tarvi maksaa sulle, jos sä et pannu sitä tai mitään. No, annetaan sille nyt ne rahat sitten, mutta... Sen on parempi. Sitten antaa meillä ainakin blowjobbi vastineeksi. 58. Niin just, kyllä sillä blowjobin saa. Come on. It's okay. I'll be fine. You've done enough, really. No come on. Take the money, okay? And give me a blowjob. You got me. Ja tissiä väli tietysti. Paras paikka varastoida rahaa. I'm still gonna need a statement. I have to go drop off what I have. Meet me back at my office then. It's a little late for an office visit, Sheriff. I'll swing by your apartment. How do you know where I am? You live in the smallest apartment in the Woodlands. Everyone knows that. Kiva tietää. Meille kerrotaan nämä jutut, mutta kaikki muut tietää. You look like shit. No sanot sinä vittu. I don't use that term lightly. Some of these look pretty bad. Minä siivoan hyvin. I clean up okay. Sitä toi kai tarkoittaa. Mä en oikein ymmärrä, että miksi sä sanois tolleen, mutta okei. Hey. Mitä? I need to tell you something. No kerro! What is it? Pussatkaa! Oh! You're not as bad as vittu, to... says you are. Toi näytti tosi oudolta, kun sen pää oli tolle ja... Aww. Oh. Big Bill on girlfriend. Big Billä on girlfriend. Wow. Ja se on huora. Ja Big B katsoo, kun nainen kävelee pois hänen luotaan ja saa viimeiset shotit hänen perseestään, kunnes hän katoaa yön syvyyttä. Teen tai jotain sellaista. Joo, mä en ole hyvä runoilija. Selvästikään. Paljon siinäkin tapahtui varmaan aika lyhyessä ajassa. Sitten vielä viimeiset röökit. Ja joo. Tähän mä jätän tän ekan jakson nyt tältä kerralta. Toivottavasti tykkäsitte tästä jaksosta. Jos tykkäsitte, niin jättäkää toki tykkäys. Ensi kerralla mennään sitten vähän pidemmälle tässä tarinassa, että päästään ihan oikeasti saamaan se kunnolla käyntiin. Tuo oli vähän tuollainen tutoriaalilevelin tapainen toi eka niin kuin tuollainen kohta, mutta ei siinä mitään. Tilatkaa, jos haluatte nähdä lisää tätä mahtavaa tarinaa ja eipä siinä muuta kuin, että ensi kertaan todella taataan. Moikka!